aina sinulta löytyy keino. Väärisi ruskea, että harmaa, pelastaa iltani varmaan. Yksin jos ulkona on, Reinossa turvaa asunnon. Kotiini palatessa, Reinoja halatessa, varmistan ystäväni Reinon, luokse pääsi keinon. Hyvät naiset ja herrat, arvon suomalaiset. Tänään olemme järjestäneet Your Move-tapahtumassa muistuttaaksemme ihmisiä siitä, että ruumis terveimmilläänkin on vain sielun temppeli. Hengellisen kilvoittelun ja seurauksena Reino Runo kilpailun on voittanut Petty. Onneksi olkoon. Kiitos. Kuinka paljon sä harrastat runoutta? Et onko sulla pöytälaatikko täynnä eeppistä lyriikkaa, joka vain odottaa julkaisua ja kriitikoita palvomaan? En oikeastaan yhtään. Tuli vaan sellainen fiiliksellä kirjoitettiin ja sit säkään tulikin voittoa. Ja voittopalkintona sä kuittaisit nyt nimiisi, mitkä tahansa haluamasi Reinot. Mitä sä valitsit? Mä valitsin sellaiset tennarimalliset, nauhalliset, sellaiset, olisiko ne punaisen. Korallipunaiset. Joo, korallipunaiset Reinot. Hyvät naiset ja herrat, tehkää niin kuin Petty. Olkaa sivistyneitä, sydämestäni viisaita ja käyttäkää Reinoa. Viisi eri radiokonnoisia. Kohtaluvassa Eminemin ja Dr. Reinoa.